ja näin kaikki on valmista. Tervetuloa upeaan American Airlines Centeriin, jossa alkamassa kauden avausottelu Jaajo Linnomaa vastaan Muurari. Ruudulla ennakkotilastoja ottelusta. Jaajon kohdalla todella tämä erikoisuus on nämä rännikiekot, joita ihan varmasti viljellään myöskin tämän seuraavan ottelun aikana. Hyökkäyspeli on se kysymysmerkki. Ja siinä esittelyssä molempien joukkueiden maalivahdit. Jaajon tilastot, suoritukset Twitch-kanavalta ovat kaikkien tiedossa, joten nyt on kiva nähdä, mihin Jaajo pystyy Muuraria vastaan. Alright, katsotaan nähdäänkö tähän heti alkuun se legendaarinen Jaajo Linnunmaa aloitusmaali, mistä on paljon puhuttu. Tästä on paljon puhuttu. Kato, vähän pienellä kalastelu. Aha, kaveri vähän vapis käsi. Noi. Sitten legendaarinen Jaajo Linnunmaa rännikiekko. Segin. Ei ole hätää. Tonni taskus perjantai viettoon. Hyvä Jaski. Just, ei ole hätää. Oho, kato siellä. Kore Perry. Eli Kari Päällä. Kato, tuommoinen ihan joku haista paska. Kaikki laittanut. Jaski! Pitäisikö kokeilla vaan ihan huvikseen, jos sattumalta sieltä olisikin, Rolle Hintz. Onko tämä vestarin nimeä? Niin kuin... Härkä. Muurari. Ei oo totta! Ei, kato, kaverikin jännitti. Ja se näet tuot härkänaamarin takaa mitä. Mitäs tämmöselle teet? Oi! Vähän turha koukku siellä hyökkäysalueella, se on totta kai. Tämmönen aloitus. No. Tää ylelee soin, mä heitän oman tonnin tappeen. Nää mestarit pystyy hyvä tekemään, kun siellä on vähän oikein aina. Joo, mut katsopa kuka täältä tulee. Radulov. Oho. Joo, ei tässä ole mitään. Mä pyörin. Ei tässä ole mitään. Tässähän tää alivoima menee. Kato, kuka täältä tulee. Kukas? Aika vapaa saa nyt mennä, hä? Joo, ei oo mitään hätää. Pienellä ohjurilla, pieni... Hop! Hei, tuomari, mun mielestä siinä. Ja siellä on pakki vasta. Ei soi. Kesti jää jo aamme. Miettikää mikä jätkä. Hallitse piti kiekko. Noin, otetaan kiekko. Noin, otetaan kiekko pois. Oho, mitä, mihin sitten? Mennäänkö täältä? No. Ai vittu. Ilmeisesti tää on niin tärkeä matkustaa. Kyllä se kertoo, jos joutuu tämmönen muurari niin vetelee viivasta. Kertoo, että on aika tiivis puolustus. Ai. No niin. Aha, tuppi näkyy. Se tarkoittaa, että tommonen aloitus on tulos. Mä oon opetellut. Kato YouTubesta. Oho, nyt pääsee. Ei pääse. Ei ole hätää. Ei pääse vetää. Noin. Hädäs pyörii peripisteiden välillä. Just näin. Sit pieni swigu, takamiehelle sit. Noin. Ei pysty antaa. Katsotaan ihan noi statsit ensimmäisen erän jälkeen. Kato, sieltä tulee mun parhaat highlightit. Ui jumalat, kato joku tommonen noin hei. Mitäs? Dallasin painostuksessa. Ihan perinti. Jaha, siellä kaveri on aika vähän vapis. Mitä laitetaan? Väärä tallentu. Veto oli väärää suuta. Pakmi, oliko se 94? No niin, nyt alkaa jää jo ihan tummuun. Kaveri otti etukenon. Noin. Ei tässä ole mitään. Oi, nyt on takakulma. Noin. Oi, mä lähden mitään kiirettä. Ei mä mitään kiirettä, vittu. Mä tuun täältä. Ui, että siihen. Oho. Guriano. Oho, siinähän on Linnunmaan Jarilla bussi. Meillähän taitaa olla sama suunta. Noin, mä olikin. Väi, vittu, mä olin välissä. Sä näit, vittu. Mä olin ihan välissä. Mä olin aivan välissä. Katsotaas nyt vielä kerran. Ai, mulla ei mitään hätää. Kattokaa, miten mä rauhallisesti katon takamiehenkin. Jamie Benn, joukkueen kapteeni vielä, vittu, köpölasse.
Klimberi. Sitten heittää sieltä pikku lähti. Op, oho, koreperry. Sitten tulee pieni muistutus. Ei tullut. Oho, kartsa oli panemassa satana takakulmat sisään. Noin! Mä olin just sanonut, että älkää nyt saatana. Pieltä kato, ei. Oho, no niin, sitten jätkät lähdetäänkin toiseen päähän. Oleksiak, iso tyhmä Oleksiak. Heittää Klaidesta sisään. Gurjanov, vitun hyvällä jalalla. Ei tullutkaan. Oi, oho, Oleksiak. Sitten tullaan rauhasta. Oho, ei tultukaan. Miksi mä rupesin köpöttelemään? Suomen paras puolustaja konsolilätkässä. Näin on. Tämmönen titteli on heitetty. Tämmönen viitta on heitetty. Harteen. Aika kunnianhimoisesti mä vedän kuitenkin tosta. Op, mitä kautta? Op. No, mä olin vittu välis. Noi, sitten me vedin. Oi, jumalauta. Mites olis, jos pojat vähän puolustettais? Gurjanov tulee laidasta. Pieni tommonen, ihan snadi tommonen. Heiskanen. Hei Miro, kiekränni. Kuka menee perään? Ei jumala, oot väärin luettu. Jones. Tuleeko? Mitä tekee? Jätti kaverille. Mä olin välissä. Oi sieltä niin. Oi, sit lähdetäänkin hyökkäyksen. Siihen keskelle, keskusta kautta. Oi jumala, Rodulov, Pavelski, tuo kiekko laidasta sisään, eikö pieni pyörähdys. Hei, älä vaan päästä mun lempipaikalle! Hop, Miro. Miro, vittu. Nyt on semmoinen tilanne, että Jari-Matti joutuu vähän vaihtaa ketjukoostumuksia, koska siellähän vaikka mä muka katselin ne ketjut, niin eihän siellä ole satana alkuukaan mun ykkösketju kasassa. Katsotaas, mistä me vaihdetaan ketjut. Tuke, auta, mistä ketjut? Oikealla manager teams. Just, täältä. Noin. Edit lines, yes. Niin katoppa täältä, sä huomaat itekin. Mullahan on niinku... Neljällä pikavaihto. Benny, Radulov, Hintz, Dickinson, Gurjanov. Pavelski tuo. Hirveellä mailalla varustettu. Koreper. Alright, sit mulla on vielä aikaliset käyttö. Nyt tulee ykköseltä painet. Ylöspäin vielä. Come on sekin. Siitä aloitusvoitto. Op. Ben. Oi, legendaarinen jaa jo Linnunmaan rännikki. Oh, kato, anto mennä. Sit sä saat selkää. Se on ihan päivän osio. Hop. Hop! Hop! Äitä tonne noin se. Ui! Noi, siinähän se paikka oli sitten. Kesso. Sitten on kir... Oho, nyt mä nukuin onneni. Oi. Hyi. Ei tuu siitä. Oi, pojat. Ei pidetä jännityksessä, vaikka tässä viihdettä. Tehdäänkin! Oi! Oho. Miten se olisi jatkaisin tässä toiseen päähän? Esimerkiksi vaikka tonne. Oi jumalat. Sitten taas. Oi jumala. Mä olin välis. Anna. Ei! Sitten otetaan kiekko pois. Tikkari pikku lapselta. Oi ja klassikko. Sitten tuohon takamiehen paikka. Pyydetään takaisin veto! Suut. Ei! Jari ei oo vitsi. Onko yhtäkin? Meni kaksi löysää pullia. Ei vittu! Siit keskeltä tommonen haista kulkunen. Ois pitänyt vaan käydä kiinni. Nyt mä teen sen legendaris. Ui vittu, mä en tehnyt mitään muuta kuin paskoja housuja. Ai mulla on tulos jäähy. Vittu mitäs keida. Ei pääse vetää. Noin. Kiinni. Ei jo, toi vittu jätkä, tommosia temppui. Oi! Yes. Ei vittu, kokeilkaa nyt saatana tosi jenkkiputi.
Sitten tulee Radula. Nyt vedetään ihan perusrannari. Ei me vedetä mitään vittu perusrannareita. Tutsa Radula sieltä. Vittu mä vedän selkää, jos ei muuta. Ei vittu mitä skeida. Älä anna kaverille ilmasta, eihän siinä ole mitään. Ja ihan kiva tommonen jalkaväli. Ottaako jäähy? Ottaako jäähy? Malttaako loottamatta Radulla? Saako vielä siitä? Jopa! Levone! Saat vetää vielä yhden läpi. En nyt ollut ihan tyytyväinen omaan suoritukseen, mutta ihan hyvää puolustusta. Yllättävän tiukka. En tiedä, tuota, niin, otan jarru pois seuraavaan peliin. 3-0 tuli pataa. Todellinen lopputulos olisi ehkä pitänyt olla semmoinen joku 1-0. Pari tyhmää virhet, mistä tuli koppaa, mutta siitä taas toisaalta aina tulee maali. Enpä nyt tiedä. Multa hyvää puolustuspelaamista, mikä on mun tavaramerkki. En saanut yhtään ylivoimaa, niin jäi Jari Linnomalta maalit tekemättä. Eipä nyt ihan hirveästi ollut mitään semmoisia tähtisuorituksia. Nyt jää tonni pöydälle ja lyödään kaikki panokset Tuukalle. Ketä vastaan pelasi? En mä tiedä, kummipoikaani. En tiedä, katsotaan, jännittää. Muurari on, mutta katsotaan, kuka sieltä naamarin takaa paljastuu. Vai että kummipoika, kyllä mä sulla pyin äsken lattiaa. Ja jaa jo, yksi juttu. Pelejä ei voiteta millään puolustuksella, vaan maaleilla. Nyt vaan parturin kautta treenaamaan lisää.